Mä piirrän nopeasti monikulmia työkalulla vaan jonkun ihan satunnaisen kolmion tähän. Piirrellään kolmio jokaiselle sivulle keskinormaalit. Ja nyt lupaa, että nyt tapahtuu jotakin jännittävää. Kasvatetaan jo etukäteistä. Eli keskinormaali työkalut täältä. Tälle sivulle valitse kaksi pistettä tai janaa. Eli mä valitsen vaan tämän sivun siihen. Tuolle sivulle keskinormaali, eli klukkeja keskipisteen kautta ja tuolle sivu. Nyt oli kyllä vähän niin kuin, oottakaa pikkusen. Huonoa tuuria mulla ainakin. Tehdään vähän erilainen kolumni. Noin. Siis se vaan yhtä kolumni on kärkeä, että ei näytä muodostuvan toi risteyspiste tonne. Niin tämä pitää tyypit aina paikkansa. Oli tämä kolumni minkälainen hyvänsä. Niin nuo leikkaa jossakin nuo keskinormaali. Varmasti. Aina ne leikkaa jossakin, oli se kolmio minkälainen hyvänsä. Mä nyt hain tässä ehkä semmoista kolmio, että se leikkauspiste olisi nyt tuossa ihan näissä niin kuin keskellä tätä kuvaa. Eli keskinormaalit leikkaa aina jossakin. Mäpä määrään sinne leikkauspisteen. Eli leikkauspiste työkalulla tuohon. Riittäisi periaatteessa tyypit jo mitkä tahansa kaksi. Tämä riittää pelkästään. Mitkä tahansa kaksi keskinormaalia kolmiossa, niin ne leikkaa ja se osa leetisti toi sama leikkauspiste vain. Ei tarvitse kaikkia kolmea piirtää. Se on tosiaan jännä matemaattinen lainalaisuus, että minkälainen tahansa kolmio keskinormaalit leikkaa aina jos samassa pisteessä. Kaikki kolme. Ja se, milloin tämä, mikä tässä kaikista villeintä on, niin nyt jos lähdetään piirtämään ympyrää, ympyrä ja kehän piste meiningillä. Valitaan keskipisteeksi tuo leikkauspiste. Nyt kaikki mukana. Ja valitaan kolobian kärki reunan pisteeksi. Wow. Tämä on aivan maagista. Eli kun piirretään ympyrä keskinormaalien leikkauspisteeseen, niin se ympyrä asettuu nätisti tuon kolmion ympärille aina, joka ikinen kerta, oli se kolmio minkälainen hyvä. Ja silloin sitten tietenkin päästään laskemaan vaikka ja mitä tässä tilanteessa. Tämä toimii tälleen aina. Tällä saadaan esimerkiksi selvitettyä, että jos meillä täytyy, tämä on rakennustekninen ongelma esimerkiksi, että jos meillä täytyy rakennusvaiheessa pitää koteloja erilaisia palakkeja, sähköpiuhaa, nettipiuhaa, sun muuta kulkemaan tuolla rakenteissa. Ja ne kotelot voi olla milloin minkäkin mallisia, sitä ei hankala säätää. Yleensä millä me porataan seinistä läpi, niin ne porat on kuitenkin, oli ne pieniä tai isoja, niin ne on aina ympyrän mallisia. Tämä on esimerkiksi sellainen rakennustekninen ongelma, että kun meillä pitää ampua joku tämän mallinen kotelo seinistä läpi, niin se pystytään mitoittamaan sitten, että no minkä suuruisilla poralla me ammutaan sitten sitä seinästä läpi, että saadaan se palakki kulkemaan siellä. Esimerkiksi yksi tämmöinen sovellus. Tai sitten jos mietitään, että jotakin pinta-alalaskelmia, että minkä kokoinen kolmion muotoinen joku palsta esimerkiksi silleen, että sen ääripäihin riittää joku kantavuus tai jotain muuta vastaavaa, niin tämmöisiähän sitä joudutaan sitten suunnittelemaan jossakin, no en palsta, mutta joku vaikka kaupunkialue esimerkiksi, että joku radiomaston kuuluvuus riittää, niin sitten ne on tämmöisiä, ne GPS-signaali riittää, niin tämmöisiähän ne on ne laskelmat. Mut joo, tästä taas tuo teoria-asia ylös. Kolmion keskinormaalit leikkaavat aina samassa pisteessä. Ja sitten
keskinormaalien leikkauspisteeseen tai leikkauspiste keskipisteenä. Asettuu tarkalleen kolmion ympäri. Tämä on ehkä vähän ei matemaattisesti sanottu, mutta mitä tuossa tapahtuu. Se on pienin mahdollinen ympyrä, minkä sisälle tuo kolumni sopii. Ja se on hyvin yleinen semmoinen geometrinen tavallaan arkielämä optimointitilanne, että mikä on pienin mahdollinen ympyrä. Että tuo menee läpi siitä.